Tällä videolla maalataan stokketuoli loppuun, mietitään mitä ero on vintagella, retrolla ja antiikilla, vähän flippausvinkkejä, sitten mennään aarejahtiin Kokemäelle ja mä näytän mikä on elefantti. Nyt mä enää vituta niin paljon. Eli tänään kauppa oli auki ja sain näitä. Ja nyt mä hioin tän jo valmiiksi, putsasin, se on täysin pölytön. Nyt mä vedän siihen jonkun näistä sävyistä. Siinä on Steaming Green. Siinä on Hornblower. Sininen ja sitten on musta. Mä vedän varmaan tän Hornblowerin, eli tommosen vähän sinertävän sävyn tohon. Ja katsotaan sitten myöskin, että mitä eroa on näillä kalkkimaaleilla. Otetaan maalaaminen. Tää olisi tänään jo sitten taas valmis, kun se nyt pitäisi toimia. Nyt on ensimmäinen pinta vedetty tuolla tällä. Ja katsokaas. Hallevituluja. Sehän on niin kuin periaatteessa se on jo siinä. Siinä näkyy niin kuin pikkasen se vanha jostain nurkasta vähän läpi, mutta se on ihan sileä ja ihan tasainen se pinta. Nyt mä vedän siihen toisen suhauksen pintaan. Ja se on sen jälkeen valmis. Tää ei tarvi erikseen mitään lakkaa tai mitään muutakaan tähän. Tässä on jotain hartsi tai joku tämmönen. Joku tässä on niinku semmoinen aine, että tämä tasoittaa itsensä ja sitten se ei tarvi erikseen siihen päälle mitään lakkaa. Tosi monet noista kalkkimaaleista tarvii lakan pintaan, että siitä tulee kestävä. Mutta nämä ei tarvi, nämä tulee kerrallaan. Sen takia mä vähän niin kuin odotinkin, että mä pääsen hakemaan just tätä. Ja se, miksi mä tykkään tästä itse, tai ei mikään mainospuhe, vaan miksi mä tykkään tästä itse, on se, että tää on niin helvetin nopea. Mä saan tehtyä tän tänään valmiiksi. Musta tapauksessa mun pitäisi odottaa ja lakkailla ja tehdä kaikkea taikatemppuja. Tän voisi tehdä tuolla rissallakin, ei ole merkitystä. Mulla on nyt sattu olemaan tämmönen leveä suti. Leveä suti on sillain hyvä, että tällä saa tehtyä kuitenkin tämmösen niinku, tää on kohta joku tasottaja vai mikä tän nimi on, niin tällä saa tasotettua tämän viimeisen pinnan. Mutta taas tällä on sitten noita reunoja hankala tehdä. Mä otan toisen sutin noihin reunoihin. Se on siinä. Se on tukevasti nyt siinä. Mä ajattelin, että mä maalaan sen kuitenkin tässä näin. Ei se tarvi olla osissa. Se voi tehdä niin kuin, kokonaisena, se voi tehdä osissa ihan mitenkä haluaa. Mutta nyt, koska mulla on kalkkimaalia käytössä, mä teen sen tämmöisenä kokonaisena. Se kuivuu niin äkkiä. Ja mä oikeastaan purin sen takia, että mä sain nämä liimaukset tänne korjattua. Ja ne on nyt fiksattu. Nyt on sitten Frenchic kalkkimaalia. Mä ajattelin vetää tällä Hornblower värillä. Eikä sitten tulee semmonen tumman sininen. Joku semmonen sinertävä sävy, niin mä ajattelin, että vedetään se sillä. Ja koska kello on sen verran, niin nyt kun mä vedän tän tähän, niin mä todennäköisesti pääsen vetämään tän tänään vielä toisen kerran. Tää kuivuu niin pirun äkkiä. Nyt se tulee sitten niinku tän sävyn. Tää pitää maalata pariin kertaan, että saa niinku riittävästi. Mut tässä on yllättävän hyvä tää, että tätä ei mene kuin ihan tippa kerrallaan tätä maalia. Ja tää on tossa tunnin päässä jo uudestaan maalattavissa. Mä vedän tähän yhden kerran ja sitten tarkistan sen pinnan, että onko se jotain putsattavaa ja sit putsaan ja sit maalaan sen viimeisen pinnan. Ja nyt kun mulla tää on kuivunut, jos te katsoo tarkkaan, niin se on muutama tuonne pikku nöpönen, niin mä otan veitsen ja vedän sen pari kertaa siitä läpitte. Nähdään missä kohtaa ne on, mikä sitä lähtee pois. Näin, nyt se voi vetää uudestaan. Thank you.
No niin, mä ajattelin aloittaa tämän testin tämmöisellä tuolella. Mä aloitan puolet tällä toisella sävyllä ja puolet tuolla Frenchikillä. Ja katsotaan mitä se tekee. Mä aloitan molemmat pinnat 3 kertaa. Ja nähdään onko siellä sitten jotain käytännön eroa. Vedetään ensin tää harmaa. Tää harmaa on se puuilonmaali. Ja sitten toi Frenchikki on taas sitten... No se Frenchikki. Tää nyt oli se, minkä kanssa mulla oli tuossa suhteellisen paljon draamaa tää. Tähän jäi paljon sudinjälkiä ja tää ei ollut semmonen tasainen pinta, mikä tällä tuli tällä puilonmaalilla. Mutta katsotaan nyt uudemman kerran. Ja annetaan niiden kuivua jokaisen maalauksen välissä noin tunnin verran. Niin sitten molemmat on saanut olla saman verran. Näin. Ja vedetään mun mielestä tommosia niinku ronskeja. Sulinvetoja, että se saa olla niinku vedettyä vähän sinne tänne. Näin. Sitten toinen puoli. Ja siis sen takia vedetään se tollain sinne tänne, että se näkyy sitten, että tasottuuko se maali vai eikö se tasotu. Itse asiassa tämä voi vetää 2 kertaa. Vedetään 2 kertaa. Ja ronskeja vetoja niin, että se sen ominaisuudet, että tasottuuko se vai eikö se tasotu, niin selviää myös sitten. Joo, edetään nyt kuivumaan ja katsotaan tunnin päästä uudestaan. Onko tasottunut vai onko tapahtunut yhtään mitään? No ne ei ihan vielä kuivat, mutta tässä oikeastaan me nähdään jo, mitä tässä tapahtuu. Tässä on tämä puuilonmaali, mikä ei ole vielä kuivunut, ja tässä on sitten tämä Frenchikin maali, mikä on jo kuivunut. Ja kun katsotaan, niin tähän oli niin kuin lapiolla vedetty tätä tavaraa, niin näkyy, niin se on täysin tasoittunut siihen. Ja sitten me katsotaan tätä toista. Mä en tiedä, näkyykö se kovin hyvin kamerassa. Mutta tää on tämmönen, niin kuin, siinä näkyy noi sudinvedot ihan selvästi. Se on semmoista niin kuin pientä sahanlaitaa, tää reuna täynnä. Elikkä tää ei tasotu. Ja tää toinen, niin kuin siinä videolla näkyy, niin tässä oli ihan saatanasti sitä tavaraa päällä. Kun näkyy tosta, niin se on ihan niinku... jonkun nuolema, se on nyt vedetty. Eli kyllä siinä on vaikutusta, mitä se maali on. Tuossa nyt ei oikein saa näkyviin noita, mutta siinä on ihan tuntee sormella, kun se menee niin kuin näin. Kyllä, tämä on yksi syy, miksi mä käytän itse tuota itse siljävää versioa, koska se voi olla vaikka kuinka päin helvettiä periaatteessa maalattu, niin se silti aina tasottuu. Siinä näkyy siinä videolla tosi hyvin, koska siinä oli niin paljon sitä maalia. Että tässä sanotaan, että mä olin jopa ehkä vähän skeptinen itsekin, että tuleeko se kuntoon, koska siinä oli niin paljon sitä maalia. Ja sitten tässä on se, että kun näissä Frenchikin maaleissa taas on sitä, siellä on hartsia ja sitten jossakin maalissa on joku öljy tai tämmöinen, niin se ei tarvitse mitään siihen pintaansa, mutta mun mielestä tässä oli... Tässä on sealing, seal the paint with either Nordic Cheek Wax or Nordic Cheek Top Coat. Eli tämä tarvii pintaansa sitten vielä vahan tai lakan, mutta tämä Frenchikin maali taas ei tarvi. Niin se houkuttaa itseä, että mä saan niinku kerralla, periaatteessa jos mä olisin tänään maalannut tämän tuolin, aloittanut sen aamulla, niin mulla olisi tämä kokonaan tämä tuoli maalattu sillä tavalla, että tässä on kaikki kerrokset kunnossa. Tämä näköjään kuivuukin jotenkin vähän huonommin. Kyllä, tässä on kalkkimaalien erot. Suosittelen käyttämään sen takia Frenchikkiä, että jos haluaa päästä niin kuin kerralla maaliin. Toki voi tehdä toisinkin. Jokainen saa tehdä niin kuin itse haluaa. Mä itse tykkään vaan semmoista niin kuin tehokkuudesta. Noin, nyt on jo sunnuntai. Eilisille ei tullut merkittäviä sankarisuorituksia. Mutta tänään. Tästä taas mennään. Mä kävin ostamassa yhden lepakkotuolin. Toi on joku aika peruslepakkotuoli, mikä on ruskealla nahalla ja sitten tuolla perushäkkyrällä. Mutta mä rupesin miettimään, että pystyisiköhän nahkapintaa vanhentamaan jollain. Mä ostin tämän vähän semmoisen kuin koekappaleeksi. Mä nyt näytin sille jo pikkasen santapaperia. Tässä pitäisi käyttää semmoista kuin rubbing alcohol, eikä käytännössä kai siinä oli. Ja sitten santapaperia ja niillä sitten niin kuin mälväillä sitä. Siinä olemassakin meistä muitakin mahdollisuuksia. Mutta mä ajattelin, että mä olisin se, kuka epäonnistuu, niin teidän ei tarvitse epäonnistua. Siinä nyt ainakin... En tiedä. Mä haluaisin siitä tietenkin semmoisen vanhan nahka, että se on vähän lötkö. Mutta tää on noin 10-15 vuotta vanha, niin tää on kuitenkin vähän tämmönen niin kuin kova. Ja mä haluaisin sitä semmoisen pehmeän. En tiedä, miten se käytännössä tapahtuu. Mutta. Tää on nyt tämmönen testiostos.
Ja nyt mä lähden sitten kohta Kokemäelle. Kokemäki on siis Sastamalasta vähän niin kuin siihen niin kuin Turkuun päin. Ja siellä olisi Esko Pajamiehen elefanttituoleja. Ja sitten siellä oli muistaakseni, mikä sen, siellä oli jotain Aarnion tuoleja kanssa, niin mä ostin koko kasan niitä. Siellä oli kolme Aarnion tuolia, ihan sitä niin kuin upojakkaroita. Ja sitten niitä kaksi elefanttituolia. Maksoin niistä 120 ja mä mietin, koska ne oli niitä ihan niin kuin koko muovisia, että niissä ei ole sitä pehmustetta päällä. Niissä on monesti on sellainen pehmuste niissä elefanteissa. Niin mä ajattelin, että mitäs jos niihin tekisi pehmusteet? Mä ajattelin kysyä mun äitiä Jeesiin. Että tekisi siihen niin kuin alaosaan pehmusteen, minkä sitten laittaisi, että olisi niin kuin tavallaan kiinteänä, mutta sitten että sen saa tarvittaessa irti siitä. Mut joo. Eli joku tarrahomma tai joku tämmöinen, en tiedä vielä käytännössä sen toteutusta. Mutta ne on valkoiset, tai no nykyään vähän kellertävät, mutta sen näköiset, niin niihin joku pehmusteet taralla kiinni, mitkä voi sitten ottaa ja putsata, katsotaan, en tiedä vielä. Mut joo, se on jossain Kirpputorilla ilmeisesti nämä tuolit, niin katsotaan siinä matkan varrella, että sattuuko sen tulee jotain muitakin potentiaalisia Kirpputoria vastaan. Nyt sitten tosiaan se, edestään kauppa, mä menen huomenna 9:00 aamulla käymään siellä Toijalassa, ja katsotaan ne hommat kuntoon ja ruvetaan ensi viikolla viemään sinne tavaraa. En tiedä, koska vietetään avajaisia. Mä luulen, että se vaan niin kuin avataan, mutta sitten virallisesti siihen pidetään jonkunlaista avajaista, vähän niin kuin kekkerit. Sirkushuvia ja pullaa ja kahvia ja sitten jotain musiikkia. Jotain semmoista. Siitä on pakko tehdä jotenkin semmoinen, että se ei ole vaan niin kuin kauppa, vaan siinä on jotain fiilisteltävää, nähtävää. Yksi minuutin oli tosiaan se, että mä kirjoitan niihin kaikkiin tavaroihin, niin mä kirjoitan sen, että mistä ne on löytynyt ja mitä ne on ja vähän semmoisen niin kuin tarinaa siihen taustalle. Niin sitten niissä on ainakin niin kuin päiviteltävää, ihmeteltävää ja sitten se voisi jeesata jotain, jos joku tekee omaa aarejahtia, niin siihen, että mitäs kannattaisi etsiä ja paljonko niistä kannattaa maksaa. Tai paljonko ne ehkä liikkeessä maksaa. Joo, nyt mä rupean lähteä sen Kokemäelle. No niin, nyt mä lähdin hakemaan niitä tuoleja Kokemäeltä ja se on joku Kirpputori, nyt te vietiin sen nimeen. Tuli mieleen, että tässä olisi oiva tilaisuus puhua antiikki, vintage ja retrosta. Siitä tuli itse asiassa kysymyksikin tähän Q&A-osioon. Mä teen semmoisen video erikseen, missä on kysymyksiä ja vastauksia kaikkiin vintage-aiheisiin. Mutta mä ajattelin, että tämä voisi olla semmoinen aika helppo simppeli. Eli antiikkia on kaikki yli 100 vuotta vanhat. Ja vintage on sitten siitä niin kuin ylöspäin. Miksi 90-lukua voidaan ajatella, että se on vintagea. 20-lukua alkaa olemaan, tai se on vintagea, no virallisesti 24. Mutta niin 100 vuotta vanhat on antiikkia, sitten siitä eteenpäin vintagea. Ja se, miten vintage sitten määritetään, niin se onkin tosi hankala paikka. Että 90-luku, siitä on 30 vuotta aikaa, niin kyllä sitä puhutaan jo niin kuin vintagena. Itse en käyttäisi niin kuin 2000 vuodesta vielä vintakeista on 24 vuotta aikaa, niin se tuntuu vähän sillä tavalla, että ei ehkä vielä, vaan se on nyt vaan niin kuin vanhoja kamoja. Kyllä mä sanoisin, että vintake mun silmässä on niin kuin 1920-90 siihen välille. Joku toinen voi olla tietysti jotain eri mieltä. Ja mitä sitten on taas retro? Retro on, sanotaan, ja mitäs taas on sitten retro? Retro on vähän niin kuin tämmönen, kuvitellaan joku tämmönen barokki juttu, mikä on vähän niin kuin uudempi juttu, mikä on tehty näyttämään vanhalta. Niin se on niin kuin retroa. Joku musiikki voi olla retroa sillä tavalla, että 60-luvun musiikki, niin se on tehty nyt sitten niin kuin siitä tehty niin kuin toisinto tai joku erilainen versio vuonna 2000, niin sen halutaan kuulostavan retrolta, jolloin se on tehty vanhoilla kamoilla vanhan tyyliseksi. Mutta se ei välttämättä ole vanhaa, vaan se on tehty vanhan tyyliseksi. Mutta nämäkin on tietysti, on olemassa puristeja ja olemassa ei-puristeja, ja jokaisella on tietysti tästä oma näkemys, miten tämä niin kuin menee. Mutta tämä on mun mielipide ehdottomasti oikein, ei vaan. Tämä on mun mielipide, eli 100 vuotta vanhaa on antiikki, sitten 24 vuodesta vuoteen 90 sanoisin, että vintage ja retro on se tietty niitä semmoisia tyylikalusteita, mitä myydään, 80-luvun tyylikalusteita, mitkä mukailee jotain 1800-luvun juttua, niin se on niinku retro. Tuli mieleen, kun tässä on tunti 20 minuuttia aikaa, kun mä ajan sinne, niin tässä ehtii vastailemaan myös muihin kysymyksiin, niin otetaan seuraavaksi se, että haluaisin alkaa flippailemaan.
Monethan tekee tota vähän sillain niin kuin työn ohessa tai harrastuksena, että ne haluaa tienata sillä pikkasen lisää, niin mistä siinä niin kuin aloittaa, mitä tulisi ottaa huomioon ja mitä kannattaisi ostaa. Monestihan ihmisellä tulee vastaan niin kuin pienet tilat. Eli ei ole juurikaan tiloja, missä sitten niin kuin käsitellä. Pääosin pärjää esimerkiksi hiomakoneella jonkinlaisella ruuvimeisselisetillä, mutta jos ei ole tilaa, missä hioa, niin mulla on esimerkiksi se mun Danforsin hiomakone, ei kun Danfors, sehän kuoli. Mulla on Devaltti nytten. Devaltin hiomakoneessa niin siihen saa imurin kiinni. Ja mulla on joskus Biltemasta ostettu semmoinen muutama 10 € rakennusimuri. Ne on ihan helvetin halpoja. Niin kyllä sillä niin kuin pärjää. Eli siinä on se hiomakoneen päässä tai siellä perässä, niin siinä on se semmoinen, mikä tulee se, niin kuin mikä kerää sen pölyn, semmoinen pussi, mutta eihän se ime sieltä mitään. Et se kerää vaan sen, minkä se heittää ulos, mutta ei se, mitä se pyörittää ympärilleen. Niin siellä on semmoinen reikä, niin sinne voi laittaa imurin. Mä en tiedä ihan tarkkaan, miten tämmöinen kotiimurihomma toimii niissä, että voiko sinne käyttää hän kotiimuria, meneekö semmoinen tukkoon kuinka helposti. Tietysti jos ei ole isoja pintoja hiottava, niin luulisi, että silläkin nyt niin pärjää. Mut muutamalla kympillä Biltemasta joku pieni rakennusimuri ja sitten hiomakone, missä on se semmoinen reikä, että sinne saa sen imurin kiinni. Aika monessa niissä kyllä on. Tätä itse asiassa ollaan aika lailla kaikissa. Se on ehkä se työkalu, mikä on niin kuin kaikista tärkein, niin siihen sitten papereita. Mä ottaisin 40 paperia, 80 paperia, 120 paperia ja 240 paperia. Ainakin puilossa on semmoisia paketteja, missä sulla on ne kaikki, niin kuin, että siinä on 3 tai 4 niitä jokaista. Ja sit mä ottaisin jonkun 320 tai 240 vähintään, mutta mielellään 320 siihen niin kuin ihan viimeisen pinnan hiomiseen. Kun niitä juttuja hioo, niin siinä tulee monesti se, että 40, niin sehän jättää semmoisia raitoja, kun se pyörii näin päin. 80kin saattaa jättää, ja se riippuu vähän puumateriaalista, että minkälaista, kuinka kovaa tai pehmeitä puuta hioo, että kuinka paljon siihen niitä jää jälkiä. Mutta kun sen hioo sieltä 40, eli sitä karkeasta santapaperista aina sinne vaikka 320, niin silloin siinä niin kuin koko ajan ne jäljet pienenee, ja sitten 320 taas ei jää enää mitään jälkiä. Mutta siinä on taas sitten se, että esimerkiksi jos teet joku pöydän kanne, minkä sä öljyät, niin taas semmosia sä et voi vetää 320, koska sit se tekee siitä niin, kuin niin hienon siitä pinnasta, niin se tavallaan tukkii sillä ihan ohuella puupölyllä, niin se tukkii ne kaikki huokoset. Ja silloin se öljy ei myöskään iveydy sinne. Et se on aina vähän niin kuin tapauskohtainen, että miten sitä käytetään. 240 on ainakin turvallinen. Ja se on ehkä se pääpointti, mitä tarvii. Ja sit tarvii ruuvimeisselit, talttapäinen ja ristipäinen. Niitä voisi olla pientä ja isoa, koska varsinkin kaapin saranat, niin niissä on ne pienet, ihan pienet talttapääruuvit. Ja sitten jossain voi olla sitten vähän isompia ristipäitä. Mutta riippuu tietysti minkä aikakauden vehkeitä tekee. Mutta mä ostaisin jonkun Puilon tai Bauhausin jonkun, ei kun tuon Biltemän jonkun setin, millä sitten, missä olisi ne kaikki. Ja välttämättä akkuporakonetta ei tarvi, jos sä teet jotain ihan simppeleitä, vaikka lipastoja tai kaappeja. Se on tärkein se hiomakone. Ja jos sulla on se hiomakone ja imuri, niin sä periaatteessa pystyt tekemään sen sisälläkin. Olen minäkin joskus hionnut sisällä jotain juttuja imurin kanssa. Joskus olen jopa tehnyt sillä että mä oon laittanut imurin ihan siihen viereen ja sillä tehnyt sen. Mutta kumpikin käy. Periaatteessa jos sulla on vaan imuri, niin kyllä sä voit vähän sisällä tehdä. Joo, pystyy kyllä. Mutta sitten taas maalin poisto, jos on helvetisti maalia tai lakkaa, niin sen poistaminen sisällä on hankalaa, kun se haisee niin paljon se aine. Mutta monesti niistäkin, se riippuu aina vähän lakasta, millä se on tehty, niin sitä voi santapaperilla koittaa, kun jotkut lakat, niin ne muuttuu semmoisiksi kuin tahnaksi, kun niitä hioo. Se niin kuin kuumenee ja muuttuu semmoisiksi niin kuin liisteriksi. Mutta se selviää aika nopeasti, kun sitä pikkasen pyöräyttää tuolla santapaperilla, että miten se kanssa käy. Ja sitten, jos siihen joutuu käyttämään maalinpoistoainetta, niin sitten joutuu menemään pihalle. Mutta sanotaanko, että ihan kauheasti, varsinkin tämmöisen sohvapöyntien lipastojen kanssa, niin ei ole sitä ongelmaa. Että kyllä ne on, niin kuin, ne on mahdollisesti vaan öljytty ne pinnat. Ja sitten tarvit jotain, millä sä niin kuin, käsittelet sen. Se voi olla tiikkiöljyä, se voi olla jotain, mikä tämä tanskalainen kova puuöljy, Danish oilia, se voi olla sellakkaa. Se voi olla nitroselluloosalakkaa. Nitroselluloosalakka kyllä haisee ihan perkeleesti, että sitä ei välttämättä ehkä suosittelisi. Mutta tämmöiset, ja jos sä teet jotain tiikkikaappia tai sulla on joku, joku puurunkonen juttu, ja sä mietit, että no, en mä nyt siihen vedä sellakkaa tai mitään lakkaa, niin monesti tiikkiöljykin on semmoinen, kun niissä on niitä vaalentumia, niitä tämmöisiä naarmuja, niin kun sä vedät tiikkiöljyä, niin se tummentaa sen. Jotkut käyttää jopa
niin kuin hätätapauksessa, semmoisessa hätätapauksessa on selkeä seinää vasten, niin voi käyttää sitruuna- ja oliiviöljy-yhdistelmää. Siitä sen pitkäaikaisuudesta tai niin kuin kestokyvystä en tiedä, mutta se tekee sen saman trikin, eli se poistaa ne vaalentumat siitä. Tiedätte niitä, kun jo puuhun kolahtaa tällainen siihen ja vaalea paikka, niin siihen sitten sitä niin se hävittää ja mätsää sen siihen ympäröivään. Et se käytännössä tummentaa sen, senhän se tekee. Ja aika paljon niissä on, vanhoissa kalusteissa on just sitä pelkkää kolhua, että monesti se pelkkä öljykin riittää. Ja sitten tarvii sieniä. Mä tykkään itse sienellä levittää niitä aineita. Jotain levitä lakalla, ei tuolla siveltimellä, mutta aika monesti mä tykkään varsinkin öljytä tämmöiset sienellä, että mä voin niinku hieroa sen sinne. Ja on siveltimiä, on vaahtokumisiveltimiä, mutta kun sä vedät siveltimellä, niin jotkut aineet ne saattaa jättää, että siihen näkyy, että tästä on vedetty, siinä jää siveltimen jäljet. Ja siksi mä tykkään monesti käyttää itse sitä ihan semmoista, mitä ne on. Mä ostan puuilosta itse semmoisia siivoussieniä. Toinen puoli on karhea ja toinen on pehmeä. Ja sitten mä pyyhin sen niillä. Niin se niinku tasoittaa sen sitten vielä. Ja aina niinku matskusta riippuen tai mitä aineita käyttää, niin se täytyy sitä aina käsitellä yksi tai kaksi kertaa. Mutta siihen ei ihan oikeasti, jos sä teet jonkun kaapin, niin siihen ei tarvi sen kummempaa kuin hiomakone ja ne aineet, millä sä sitä teet. Jos sun tarvii, monesti mä teen myös jossain kaapissa, niin mä teen pelkät ulko-osat. Ja sitten nämä ovet pelkästään käsittelee, mutta jos mun tarvii hioa, niin mä hion pelkästään ne ulkoreunat. Siinä tarvii olla sitten pirun varovainen, että se viilu ei mene rikki, eli sitä pitää hioa. Mieluummin aloittaisin semmoisen jonkun kaapin, niin jollakin 120-sellä, että näkee, että milloin se puu hyppää sieltä esille, tietää, että kuinka paksu siinä on se joku käsittelykerros. Monesti niissä on tosi ohutkin se käsittelykerros. Ja mitä mä lähtisin ehkä itse metsästämään, tuolit on yksi, mutta tuolit pitää olla pinnatuoleja, ne pitää olla jotain niin kuin vähän erikoisempia. Totta kai olemassa niin kuin designer-tuoleja, mitkä on helppoja, mutta ne on myöskin, voi olla aika kalliita, niitä sattuu välillä hyviä vastaan. Ja aina kannattaa tietysti tingata, että lähteekö hinnasta vähän pois. Mutta semmoiset, niin kuin, mitkä liikkuisi helposti, niin on kaapit. Vaatekaapit on tietysti ne on kaikista herkullisimmat, mutta ne on kyllä niin kysyttyä, että jos siihen pääsee väliin, niin täytyy olla aika kovaa tuuria. Ja niissä pärjää tosiaan tällä mahdollisesti öljyllä, sellakalla ja pelkästään hiomakoneella. Toinen on sitten ne vanhat lipastot. Ja sitten nyt on tullut vähän, niin kuin, ei nyt uutena, mutta niitä vanhoja 60- ja 70-luvun kirjahyllyjä, tietysti sellaisia puisia, helvetinmoisia romiskoita, missä on se takaseinä. Niin niistä otetaan se, kun niistä lähtee se yläosa nostamalla pois, niin sitten siellä on, joskus siellä ei ole mitään niin kuin reikiä, mutta joskus siinä on kaksi semmoista reikää, mikä uppoo siihen sitten yläosaan, niihin voi laittaa sitten taas vahaa. Mitä saa vahauksesta niitä Liberonin korjausvahoja, niin niillä pystyy vahaan ne umpeen, ne reijät, mitä siinä pinnassa on. Ja sitten jotkut ottaa niistä sillä lailla, että ne ottaa sen yläosan pois ja sitten laittaa sinne jokut uudet jalat, niin sitten se muuttuu, se kirjahylly muuttuukin lipastoksi. Niitä myydään kierrätyskeskussa näin nyt 40, mutta varmaan 50-60, riippuu mitä niille tekee. Mä oon saanut seuraajilta aika paljon kuvia, mitkä ne on niinku tuunannutkin niitä vähän maalailuja ja fiksailu, niin se on hienon näköisiä, että siinä voi sitten käyttää mielikuvitustaan. Mutta ehkä noi on ne kaikista helpommat, millä lähtee käyntiin. Keittiön pöydät, vanhat on tietysti yksi hyvä, mutta ne on yleensä aika pölyisiä tehtäviä. Joku pikku lipastot, niin niissä ei ole paljon hiottavaa. Ehkä lähtisin vanhoista tiikkihuonekaluista. Mutta se täytyy miettiä, että kun sä ostat sen, niin sä et maksa sitä kauheasti. Joku semmoinen lipasto, niin se voi torissa liikkua 80-150 euroa riippuen, kuinka hienon näköinen se on. Että ihan kauheita ei niistä kannata maksaa. Varsinkin nyt on ollut paljon puhetta, että tää rupeaa pikkasen niin kuin vintagen hinta tippumaan. Esimerkiksi Artekin hinta on tippunut tällä hetkellä. Että kohta Artekia rupeaa saamaan halvalla. Mä en tiedä, liittyykö se tähän taloustilanteeseen. Ja jos se liittyy, niin sitä kannattaisi kohta ehkä ostaa sitten varastoon, koska jossain kohtaa tämä loppuu ja sitten taas mennään ylöspäin. Joo, tässä vinkit. Näillä lähtisin ehkä itse liikkeelle, jos aloittaisin flippailua pienissä tiloissa. Kokemäellä suulikirppis. Wow.
Niin, mites mä oikein ostin tuolta äskeistä matkalta? Nyt voi olla, tuuli vähän suhisee. Nähtävä mä jakkaan perävaunu. Elikä äskeisestä paikalta löytyi näitä. Eero Aarni on tuolla ja 3 kappaletta. Ne on aika siistissä kunnossa. Mä luulen, että mä vaan pesen noin hyvin ja sit laitan sitä muovinkeltusainetta. Niin se ehkä niin kuin muovinkeltusaine se poistaa että pahimpia pintanaarmuja ja sitten tekee sen makeen pinnan, kirkkaan pinnan. Niin. Mulla oli ne yhdet kukkapuron tuolit, mistä mä otin sen tai semmosen kuin kellertävän pinnan pois, mutta se ei jaksa sitä tehdä. Ja näistähän se ei lähde, koska nämä on punaiset ja näissä on se kiilto on se juttu. Siinä valkoisessa tuolissa se toimii niin kuin about hyvin, mutta ei tässä. Joo, tommoset. Ja tämän koko paskan hinta oli yhteensä 120€. Ja sitten nämä toiset tuolit, elefantit. Tällaista. Nämä oli nyt vähän aikaa tässä sateessa, niin tähän tuli katolta paskaa. Mutta ne on oikein hyvän näköiset. Niin se ei mitään halkeamia. Eikä mitään naarmuja pahimmia. Ja näille todennäköisesti teen saman käsittelyn, eli jollakin semmoisella muovin kiillotusaineella kiillotan ne ainoastaan. Mutta tähän mä haluaisin jonkun semmoisen, tiettikö semmoisen istuimen, mikä menisi tälle alueelle. Semmoinen sopisi tuohon ihan helvetin hyvin. Semmoinen, että kun toi on muuten valkoinen, niin se saa joku makea väri. En tiedä yhtään vielä mikä, enkä tiedä tekeekö semmosia, mutta niin tohon voi sopia semmonen aika hyvin. Joo, siinä oli ne ostokset. Haluatteko nähdä elefantin? Tässä tuli joku virhe, eli mä tarkoitin näitä. Esko Pajamiehen elefanttituoleja. Ja nää löytyi semmoista paikasta, mitä ei myöskään merkattu mihinkään karttaan. Eli Suulissa toimiva ihan järkyttävän iso kirpputori. Teen sitä huomenna tarkemman videon, niin tiedetään missä se on. Se oli muuten täynnä kaikenmoista herkkua. Nää on joku 60-70-luvun vehkeet, aika kovat.